Loppuöljyä koneeseen. No niin. Eli tota, motor oilia. Mental lubrication. Ja mitäs ne, siellä oli jotain nuorisoa siellä kaupassa, jotka kehoi tätä? Joo, Prismassa oli semmoisia 20 tienoilla olevia, jotka on, tää on hyvää. Tää on hyvää tää motor oil. Joo. Okei, ja mehän tätä tutkittiin tätä pakkausta, ja tähän näyttäisi olevan Olvin valmistamaa, että tuota... Joo, mä luulin, että taisi ollut jostain ulkomailta, mutta Olvia. Joo, toinen on teho, mikä Olvilta löytyy. Joo. Mutta hei, avataan ja katsotaan vähän millaista se on, onko se musta. Joo, mehän ei kumpikaan sitä tehosta välitetä. Ei, se ei ole oikein oma. Paitsi se punainen, se on hyvä, siitä mä tykkään sitä punaisesta laitista. Joo. Kaadetaan mukiin. Se on Cooper-muki. Se näyttää ihan siltä itseltään. Näyttää perus. Joo. Ai, tuoksuu tämmöiseltä pehmeältä. Joo, onpas pehmeä tuoksu. Ja tässä oli joku luonnollinen kofeiini, eikö sitä vaan? Joo. No, onpas hyvää. No. Tämä olikin jännä. Vähän on semmoinen, jää semmoinen... jauhonen tuntuma suuhun. Vähän ehkä joo, mutta hei pojat, ties. Tosi pehmeä ja maistuu energiajuomalta, mutta ei maistu. Joo, muistatko sitä hintaa, että oliko tämä niinku kilpailukykyinen? €7.9. Okei. Eli batteriin verrattuna joo, mutta sitten noin ES on noin niin ei. Mm. Mutta hei, tämä on kotimainen vaihtoehto. Joo, on. Joo. Ihan hausko. Kyllä, mä sanoisin 4.5/5. No mä annan 4/5, mä rokotan vähän sitä sokerista. Joo, mutta tää ei tää niinku täydellistä oo. Mm. Tää on semmoista, tää on oikein hyvä, menettelee, mutta ei oo kuitenkaan ihan suosikki, vaikka tää on ihan perinteisen elkunmakuinen, niin tästä ei mitään uutta suosikkia tullut. Tästä jos kaipaa sitä semmoista edge, tai siis semmoista... Joo, semmoinen pieni semmoinen kirpakkuus tai semmoinen juju tai siinä maussa. Kulma, niin tätä siitä tässä ei ole. Tämä on tosi tosi pehmeä. Tämä on semmoinen pehmeä ja helppo, joo, mutta se ei niinku haasta. Niin. Joo. Okei, okay, mutta meiltä tuli ihan peukut. Joo. Peukut tälle. Kyllä, kyllä. Jep. Ajelemisiin. Ajelemisiin. Moi moi.